Se oli vaan puhelin. Halo? Sinä oot taas myöhässä. Sun pitäis pikkuhiljaa ruveta olemaan täällä jo. Juu. Kato, no, kyllä meikäläinen tosta pääsee, mutta menee ainakin 20 minuuttia. Siis miten niin 20 minuuttia? No ensin meikäläinen pitää katoa aamukahvin tästä hätspikaa sillä kivasti ja sitten siihen menee noin 5 minuuttia. Sen jälkeen kun vetää sen aamusauhun, niin se on toiset 5 minuuttia suurin piirtein. Ja tämän jälkeen kun jostain kumman syystä, kun ihminen ensin vetää sen kahvin ja sen jälkeen tupakan perään, niin iskee sellainen hilliten paskahätä ja tarvitsee sitten sekin toimitustiedon, mutta se kestää vaan 5 minuuttia. Siis ensinnäkin kuule, nyt ei ole aamu. Kello on 8:30 illalla. Ja toisekseen sivaka ei ole enää kuin pari tuntia vähän reippaat auki. Ja siis mihin se viimeinen 5 minuuttia oikein menee? No vähän hellyt Adrian tavoin, mutta ei siitäkään mene kuin 5 minuuttia. Kuule, ensinnäkin sinä pystyt tämä kaikin hoitamaan vain 5 minuutissa, kun sinä yhdistät nämä asiat. Kun sinä ensimmäisenä siitä nousit ylös, niin pistät röökin palamaan huuleen. Sen jälkeen haet kupin kahvia ja menet istumaan paskalle. Ja kaikki hoituu vain 5 minuutissa. Kyllä sä oot kerta kaikkiaan fiksu kaveri. Niin ja jos on nimittäin ihan pakko, niin se vaimonkin voi hoitaa sinne sitten saman tien samalla. Kyllä sä oot aika harski. No, ei pystä mitään muuta kuule vauhtia masina ja tännepä ja vähän äkkiä. Voi rähmä. Joo. Oh, tässä lähdettiin vielä kaljakauppaankin.